Tervehdys katselijat ja toivottavasti teitä on paljon. Mä tulin oikein rannalle kuvaamaan tämän videon, jotta on hienot maisemat. No, se tietysti rupesi tuossa matkalla sataa vettä, niin kuvataan nyt täällä autossa sisällä sitten. Mutta näkyy se Saimaa tuolta ikkunasta. Nyt on tilanne sellainen, että 15 minuutin päästä on kulunut vuosi siitä, kun mä ostin tämän Teslan, missä nyt istun. Ja ajattelin tehdä tämmöisen katsauksen, että miten sujui tämä ensimmäinen vuosi. No jos olet seurannut enemmän mun videoita, niin tiedät, että silloin kevättalvella tästä autostahan hajosi toi akun lämmitin. Ja sen takia, vaikka tää on vuoden mulla ollut, mutta kun siinä oli kuljetuslakkoa ja siinä oli Ruotsissa varastolakkoa ja siinä oli kaikenlaista, niin se auton korjaaminen kesti noin 5 viikkoa. Ja sen takia ajoa mulla on tullut pikkusen vaille 11 kuukautta tähän, mikä selittää sen, että vähän on jäänyt noin kilometrit siitä, mitä mulla yleensä keskimäärin vuodessa on. Mutta mennään kohta tarkkoihin tilastoihin, mutta sen verran itse tunteestani autoa kohtaan, niin mä oon erittäin tyytyväinen ollut. Sitä yhtä remppaa lukuun ottamatta tää on pelannut täysin moitteetta. Yhdessä vaiheessa oli sellainen pikku juttu, että tuosta keskusnäytöltä ei toiminut noin takaluukun avaus ja etuluukun avaus ja ton latausportin avaus. Eikä siihen auttanut silloin rattipuutti tai muu, mutta se vaan yhtäkkiä rupesi niin kuin pari viikkoa myöhemmin, vaikka ei tullut päivityksiäkään, niin toimin taas normaalisti. Et puhelinsovelluksesta ja avaimesta ne toimi koko ajan, mutta jostakin syystä siinä oli semmoinen pieni katkos välissä. Mutta tätä lukuun ottamatta, niin auto on toiminut moitteetta ja mä oon käynyt tällä Kuusamoa ja Kalajokea ja pyörinyt muutakin ympäriinsä siellä täällä. Ja ei ole yhtään ollut hankalempaa kuin polttomoottorilaitoksellakaan toi eläminen tämän auton kanssa. Mutta mennään nyt tässä vaiheessa sitten hiukan noihin tilastopuoleen. Mulla on täällä tämmönen lunttilappu, kunhan mä kaikkea muista. Mutta yhteensä tuossa vajaassa 11 kuukaudessa, mikä nyt oli sit se ajoaika, niin kerkis tulee 19 902 kilometriä. Mä keräsin nämä tiedot just ennen kuin lähdin tähän kuvaileen, eli ne on ihan todelliset. Ja lataustietoja sen verran, että kotilaturista mullahan on semmonen sopimustolppa kerrostalon pihassa, missä on kiinteä 23 sentin kilowattihinta sisältäen sähkön siirron ja sähköveron, eli siinä on kaikki kustannukset. Niin kotona mä latasin 3305,6 kilowattituntia ja sen kustannus oli 886 €. Sitten Teslan Supereilla 309,9 kilowattituntia ja niistä kertyi 83 € kustannuksia. Sitten mulla on loput pistetty tänne APC plus muut. Siksi näin, koska lopuista niin 95% mä oon APC-latureilla ladannut. Ja tää hinta on otettu niiden APC-latureiden hinnan mukaan. Osa on toki tosta pieni osa vähän kalliimmilla, mutta on siis vastaavasti ilmaisiakin latauksia mukana. Et hinta ei ole ainakaan yläkanttiin näiden ilmaisten latausten mukaan, vaan korkeintaan, jos johonkin suuntaan, niin pikkusen alaspäin. Mutta kilowatteja muilla kuin kotona ja Superilla kertyi sitten 1549,5. Ja niiden kustannus oli sillä APC:n hinnalla 416 € tämän vuoden aikana. Tai kuluneen 12 kuukauden aikana. Eli yhteensä oli 5165 kilowattia ja 1385 € sähkökustannukset. Ja nämä kilowattimäärät on otettu nyt sen mukaan, että ne sisältää kaiken. Ei pelkästään sitä ajonaikaista kilometri- tai kulutusta,
vaan ne sisältää myös, jos mä oon esilämmittänyt tai viilentänyt, ollut camp mode päällä. Et siinä on kaikki, että ne lukemat on otettu latureiden lukemista, ei auton lukemista. Eli niissä on lataushäviöt ja kaikki tällaiset mukana. Todellinen kokonaiskustannus. Ja tästä päästään sitten semmoiseen, kun että kulutus olisi ollut 25,95 kilowattituntia 100 kilometriä kohden. Ja nyt kun katson tonne auton mittariin, niin se näyttää 20,4 kilowattituntia 100 kilometriä kohden. Eli tämä kulutus on ollut mitä sitten nyt tulee sitten? Noin 5,5 kilowattia 100 kilometriä kohden on lataushäviöiden, esilämmitysten, viilennysten, sun muiden osuus ollut. Ja loppu on sitten sitä ajon aikaista. Toi kun muutetaan sitten euroiksi noilla toteutuneilla kuluilla, niin saadaan 6,96 € 100 kilometriä kohden sisältäen kaiken energian kulutuksen, mitä tämä auto on kuluttanut. Tai ei. Siinä on pieni virhe heti. Palataan vähän takaisinpäin, nyt on kelausnappi pohjassa. Niin, siis se sisältää kaiken kulun, mitä tähän autoa kohden on lähtenyt virtaa, eli siinä on myöskin se lataushäviö mukana. Eli 6,96 € kilometri. Se tarkoittaa, että tämän päivän hinnalla mun vanhalla Pemarilla, mikä mulla oli siis ennen tätä, niin mulla olisi pitänyt 4 litran dieselkulutuksella päästä, jotta olisi samat ollut energiakustannukset vuodessa. No sehän vei noin 9-10 keskimäärin. Eli huomattavasti edullisemmaksi tuli energian osalta tämä auto. Ja myöskin keskimääräiset huoltokustannukset oli huomattavasti pienemmät. Pemariin meni keskimäärin vuodessa huomattavasti enemmän kustannuksia, korjauksia huoltoihin kuin mitä tähän meni, vaikka olikin se lämmittimen hajoaminen, mistä mun omia kustannuksia on tähän asti tullut, tai mulle 1500 €. Ja täytyy tietysti lisäksi ottaa myös huomioon se, että ajoneuvovero on huomattavasti pienempi. Et ainakin omalla kohdalla ensimmäinen vuosi sähköautoilua on ollut niin mieleni mukaan kuin ihan lukujenkin mukaan niin todella positiivinen kokemus. Tällaista tällä kertaa. Tää oli tämmönen pieni tilastokatsaus ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistäpä tilaukseen. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens!